Moi Oliveri, moi! Nukuit sä äsken päikkärit? Niin. Nukuit. Ja taas väsyttäis. Niinkö väsyttäis taas? Jaa. On kamalasti väsyttäis. Otetaan me täällä vaan isiä. Otetaan vaan täällä isiä. Siinä on sun pikkuvarpulit. Niin. Mitä? Älä potki kameraa, et sä tykkää kuvaamisesta vai? Niin. Onks sun nälkä? No juttelet sä vaan niin paljon? Joo. Haluatko Emilkin tulla kameraan kuvaa? Haluatko sä äiti kuvaa sua? Kato tänne päin sitten. Hymyilet säkin? Veikkakin hymyili. Ai niin, toi on sun tekonaurua hymy. Missä pupu? Missä pupu? Tuossa. Niin siinä. Onko sulla vähän roskaakin maidossa? Oot syönyt paitaa etkä mahaa? No et oo kyllä suuhun syönyt ainakaan paidasta päätellen. Emil on lähdössä ulos. Äiti. No mitä, pitääkö suakin kuvata? Niin, pitäähän sua. Niin. Joo. Älä nyt nosta tolleen, varovasti pitää. Älkää laita sun likaisia sormen sen suuhun. Mikä? Tuija. Se on maha. Ja. Maha. Ja. Siinä on koala. Koala. Kuja. Koala. Kuja. Koala, ei koira. Niin. Niin. Oliverinkin mielessä on koala. Ja. Koala. Missä koalan nenä? Missä koalan silmä? Tuosta. Missä koalan kulmakarvat? Joo. Missä koalan korva? Missä koalan käsi? Missä koalan maha? Missä koalan jalat? Joo, hyvä. Missä Oliver? Tuosta. Joo, missä Emil? Tuosta. Missä äiti? Joo. Hienosti hymyilit. Mennään myöhemmin ulos sitten. Sitten kun isi tulee. Tuolla on varmaan niin kylmä, että ei Oliver voi tulla sinne. Niin. Peks, peks.